Siitä kyllä ihan aiheessa nyt Rokosa sanoo tuosta tilanteesta, koska siis vihellystä ei ollut tullut vielä, kun toi selkeä maaspelaaminen tuli ja nyt sitten. Siellä jälleen törmäillään Pikkonen. Nyt näyttää kyllä pahalta, nyt taisi vääntyä jalka pahasti. Kyllä. Pikkonen menee sinne päin plankkeja ja siinä on penkit saman tien takana, sinne kolisee Tikkanen ja pitää ilmeisesti pitääkö pohjettaa tai säärtää tuolla, jos nyt siinä on sen verran edessä kyllä porukkaa, ettei ihan tarkkaan näe, mutta siitä näyttäisi Arola siinä törmäilee Tikkasen kanssa ja siinä saman tien sitten tosiaan